tänään on tullut lähdettyä vähän toiselle ajelemaan, eli ajoin just Lempäälästä tänne Vesilahdelle päin. Täytyis käydä nyt Vesilahdella pyörähtämässä ja katsomassa, miltä täällä näyttää. Tuo menee mopo. Mopo menee tuolla tankilla. Eli en tiedä, täytyy ajella täällä ja katsoa, että onks täällä mitään. Tosiaan tää on tämmönen pieni kylä. Se on aika lähellä Tamperetta. Ei tästä nyt oo mitään 30 kilometriä. Täällä jotain tuttuja asuu tosi jonkin matkan päässä, niin on käyty täällä sen takia joskus joitakin vuosia sitten, mutta nyt ei pari vuotta tullut käytyä. Ja siisti käydä pyörähtää, on tuttuja maisemia tai tuttuja reittejä kuitenkin. Mahtava keli sattui totta kai jälleen kerran tämmöselle kylärinksalle. Täällä muistaakseni meillä tämmönen mukava reitti, että kun tän ajaa ympäri, niin pääsee sitten taas siihen niin sanotulle isolle tielle ja sieltä pääsee sitten eteenpäin. Semmonen reissukärpänen pääs varmaan nyt purasemaan, eli nyt tekee mieli käydä ailemassa nyt. Mä otin tavoitteeksi, mä yritän nyt mahdollisimman monta päivää putkeen käydä heittämään kotarisella sen satasen lenki. Et saatais vähän tuntumaan siihen ajamiseen. Katsotaan, jos tossa jossain välissä kerkee heittää vaikka semmoseen yhden yön reissuun, että se olisi hauska käydä ajelemassa johonkin suuntaan ja sitten nukkuu matkalla ja silloin. Sitten siinä on vaan omat ongelmansa, kun täytyy olla sitten niin paljon mukana kaikenlaista telttaa ja makuupussia. Hauskaa se on silti, mutta se ajaminen on sitten vähän ehkä erilaisempaa. Tää voisi kyllä olla ihan hauskaa seutua asua, kun tää nyt on suhteellisen lähellä isoa kaupunkia, 30 km Tampereelta, niin ei oo paha. Ja täällä saa varmaan omalla tavalla olla rauhassa. Toisaalta mä en ehkä ymmärrä oikein sitä ideaa, että minkä takia asuu kylässä maaseudulla. Eli oot vähän niinku kaukana kaikesta, mutta silti niinku lähellä naapureita. Mut kyllä täällä varmaan on paljon rauhallisempaa kuin tuo isossa kaupungissa isolla huudeella. Kenties joskus tulee kokeiltua tällaisella paikassa asumista. Ja mitä ihmettä, tuliks tästä hiekkatietä justiinsa? Ei kai tää oikeesti oo hiekkatie. Mä luulen, että tää on ollut asfaltitiet koko pätkä. No, nyt ollaan siis Vesilahdella ilmeisesti vähän maaseudulla, jos hiekkatietäkin täältä löytyy, mutta onneksi se on hyvä kuntoista sellaista. Kotarihan tykkää siitä, että pääsee vähän hiekkatielle ajamaan. Alkaa pikkuhiljaa pelottaa, että onko sittenkin väärässä paikassa tai väärällä tiellä, kun en nyt ainakaan äkkiseltään muistanut, että olisi pitänyt mitään hiekkatietä ajaa, mutta ehkä täältä jostain pääsee pois, toivottavasti. Ja miten on semmonen mukava lenkki, toivottavasti tää on. Harmittaa aina ajaa umpikujaan, nimimerkillä kokemusta on. Mutta ainakin on kyllä niinku sillä maisemat kohdilla, jos ei muuta tämmöstä mukavaa aaketa peltoa ja vähän tommonen puoliaurinkoinen keli. Mikäs tässä? Mökillä kun on paljon nuorempana tullut ajeltua, niin on tottunut vähän kapeampaan hiekkatiehen ja huonompikuntoisempaan ehkä paikoitelta. Ei huonompikuntoiseen, mutta semmoseen, missä on paljon soraa. Mut tällainen leveä. Olisiko tää nyt mutanen vai mitähän tää on? Savinen. Olisiko tää savee? Tällainen hiekkatie on oikein mukava ajella, kun ei tää nyt sellainen kovin liukas oo, kunhan ei kaasua tuu painettua. Tää taisi olla nyt lyhykäisyydessään Vesilahti, että mä yritän vaan taiteella itteni täältä tavalla tai toisella pois, niin selviää vielä koti jo tän päivän aikana. Toivottavasti ei oo umpikuja tää tie. Palatkaamme jokin päivä asiaan.